Hyvää iltaa silminnäkijästä. Samaan aikaan kun pohjoisessa Afrikassa kuohuu, Suomen miinalaiva Pohjanmaa partioi aivan lähituntumassa Adeninlahdella. Suomalaiset ovat turvaamassa ruokakuljetuksia merirosvoilta. Merirosvoja vastassa on jo 35 sotalaivan armaada. Silti merirosvous on viime aikoina vain lisääntynyt. Paikalliset kalastajat ovat jo täysin turhautuneita. Suomalaisvoimin käydään merirosvoutta vastaan myös maissa. Suomessa asuvan Somalin johdolla yritetään estää nuoria miehiä päätymästä merirosvon uralle Somalian merirosvomaakunnassa Puntmaassa. Lähdemme nyt seuraamaan molempia operaatioita maalle ja merelle. Tammikuun alussa miinalaiva Pohjanmaa lähti Somalian rannikolle kriisinhallintaoperaatioon. Suomen osallistuminen tähän kriisinhallintaoperaatioon on tietenkin poikkeuksellista ja avaa uusia ikkunoita siitä, kun 1956 aloitimme oman rauhanturvaamisemme siellä Suezilla, eli kun alkaa merellinen merivoimien johtama kriisinhallintaoperaatio. Suomalaisilla olisi tärkeämpiäkin käyttökohteita kuin näihin rosvo- ja poliisileikkiin varatuille varoille. Toivottavasti vihreiden ministeri Tuija Brax ei keksi, että somalialaiset merirosvotkin voitaisiin jollain ihmeen keksityllä syyllä tuoda oikeudenkäyntiin Suomeen suomalaisten veronmaksajien kustannuksella. Minua ensin rupesi jännittämään se, että edustaja Oinonen on ryhtynyt tuomaan Suomeen tuomittavia, mutta sitten hän vapautti minut tuskasta puheenvuoronsa loppupuolella, jossa kävikin ilmi, että ei sillä aluksella niitä rosvoja saa kiinni ollenkaan, jotenka ei mitään tuomittaviakaan ole tuomisina siellä. Samoihin aikoihin Salossa asuva Suomen somalia Hanat Muse lähti myös Somaliaan. Hänkin lähtee merirosvoja vastaan, mutta omalla tavallaan. Tämä on jatkunut nyt melkein 5 vuotta, etenkin siellä Pohjois-Somaliassa, Puntmaassa. Ja he ovat kyllä tehneet paljon töitä sen eteen, että merirosvotoiminta pysäytettäisiin, mutta se on ollut kovin haasteellista, koska merirosvot saavat lunnastusrahat sieltä isoilta firmoilta ja ulkomaalaisilta aluksilta. Ja se on vaikeuttanut paikallisten päättäjien toimenpiteet pysäyttää merirosvotoimintaa. Hanat on kotoisen Karnon kaupungista, joka on yksi Puntmaan merirosvokaupunkeista. Hänen sukunsa kuuluu entinen Puntmaan kuningas. Me ollaan aiemmin tehty paikallisen järjestön kanssa, jonka nimi oli USRA. Se oli rahoittanut tämä Libyan johtaja Muammar Gaddafi. Hän sanoi, että heille oli oikeus puolustaa omaa rantaa. Miinalaiva Pohjanmaa saapui Djiboutiin, ja helmikuun alussa se liittyi osaksi Atlantan operaatiota. NSC ja Nilo toivottaa Pohjanmaan tervetulleeksi.
ensimmäinen, mikä Siputin tullessa on näkynyt tuossa, kun lentokone kääntyy kiitoradalla. Laskeuduttua ne näkyy Suomen lippu, Suomen sotalippu sinikirkkaan taivaan alla. Ja Miinalaivan ensimmäinen tositoimi tulee pari viikkoa myöhemmin. Lontoosta operaation esikunnasta tuli käsky avustaa merirosvojen vapauttamaa kalastusalusta. Alus oli hyvin huonossa kunnossa ulkoisesti. Oli paljon ruostetta ja olosuhteet aluksella oli aika, ei nyt epäinhimilliset, mutta huonot. Kun Pohjanmaa kohtasi tämän aluksen Intian valtamerellä, niin aluksella oli jäljellä polttoainetta meidän arvion mukaan noin vuorokaudeksi. Lähimpään satama oli matkaa vielä noin 6 vuorokautta. Ja aluksella oli hyvin vähän ruoka- tai elintarvikkeita ja myös vesi aluksella oli jossain määrin juomakelvotonta, eli siinä oli sekoittunut polttoainetta. Ja käytännössä Pohjanmaa, niin tärkein tehtävä meillä tietenkin, kun alus oli juuri vapautettu panttivankeudesta, niin varmistaa, että siellä ei ole merirosvoja enää kyydissä siinä aluksessa, vaan siinä on se alkuperäinen miehistö. Alus oli kaapattu 4 kuukautta aiemmin. I contacted the Korean embassy and Chinese embassy, and then I told them to write a letter to Foreign Office Nairobi. Korean government contacted UNAFORS, and the ship which was nearby was a Finnish ship. So they went and they provided with medication, ship stores, fresh supply of fresh water, fuel, and some food. When they started hijacking, they were targeting this type of ships. Mauanguro on ehkä Afrikan tunnettuin merirosvouksen asiantuntija. Yleensä hän neuvottelee kaapauksesta merirosvojen kanssa. Hänen elämästään ollaan tekemästä parhaillaan jopa elokuvaa. Now we have more than 800 hostages in Somalia and we are looking after them. It's not funny, this is serious business. Yes. People calling all night, calling from United States, calling from Norway or from Philippines, from China. Oh, Andrew, my husband is there. Have you spoken with him? No, maybe I try to call him tomorrow. Talk to the family member, talk to the parents, talk to the hostage, talk to the diplomatic mission. Kun Pohjanmaa saattoi vapautettua laivaa turvaan Mombasan Keniaan, vastassa olikin raivastunut väkijoukko. Syykin selvisi. Kävi ilmi, että saatettu alus oli laiton kalastusalus. Oletteko kuulleet tästä? Minä en ole tietoinen tästä. Tämä on hyvin tyypillinen tilanne merellä, ja tässä pitää sitten tarkasti tietää, että mikä on kunkin valtion tai muun toimijan toimivalta. Euroopan unionilla tai Suomella ei ole tässä tietenkään kansallista intressiä muuta kuin tämä operaation mandaatti, että me teemme havaintoja eri kalastustoiminnasta, mutta se ei ole tämän operaation päätehtävä. Meillä ei ole sellaisia rekistereitä käytössä, että eikä se ole meidän tehtävä niin selvittää, onko tämä kalastus laitonta vai laillista. Na sababu za kujua nini? Meli sababu sana lile ansiwa lile last bucket. Waliruhusu meli kana baharini, meli ikashikwa kinda, meli ikashindwa kukimbia. Lazima una raha. Na sababu ndugu yako umuona ni mzima. Antiamwili mashallah. Antiamwili. Mimi naitwa Bisham Omar. Husband yangu ndio yuko ndani na nimekuja kumpokea hapa, na siku ya leo ni siku ya furaha kwangu. I'm now freedom, very happy. Somali pilot is too much dangerous. Mapairasi hao walichukua mpaka mjini Somali
Tulipofika Somalia tulikaa nao muda kama wiki 2. Hasa siku ilikuwa ni usubuhi. Mapirates wakatuvamia. Walipokuja walikuja na boti 2. Kila boti ilikuwa imebeba watu 10 ndani, watu 5. Watu 8 walikuwa na AK47, watu 2 walikuwa na zile bazoka za kurepua zile. Wakatushika, wakafitwa marisasi hapo, wakatushika sote. Baada ya kutushika wakadai simu, pesa. Foreign fishing vessels stealing from Somalia, stealing from Africa, taking the cargo away from Africa to their countries, passing using Kenya port of Mombasa, Seychelles port, Maldives port, using the ports of Spain, Korean ports, Chinese ports, Taiwanese ports, Thailand ports, stealing from Africa, taking the cargo to that. And those countries where the fishing vessel comes from, they don't ask them, where did you fish? Where did you get this cargo? No questioning. So these are the root cause of a pirate in Somalia. Because the root cause of pirate in Somalia, it was illegal fishing. Olemme Intian valtamerellä, Somalian rannikolla. Ja tällä merellä on EU, Yhdysvallat ja Kiinan sotalaivoja. Noin 35. Mutta toisella puolella rannukaita asukkaita somalilaisia, tavallisia ihmisiä, ovat valittaneet siitä, että heidän merellä dummataan ongelmajätteitä ja heidän kaloja ryöstetään. Paikalliset suhtautuvat suopeasti merirosvoihin, koska merirosvot pitävät laittomat kalastajat loitolla. Mitä enemmän merirosvoja, sitä vähemmän laittomia kalastajia. imanka lugaysada qaar badan baa tahriibay, qaar baa dee xamaal iyo suuqa shaqo kale u doontay, waayo dadkii dawlayaha ku shaqaysan jiray oo dhano. You know, with those resolutions of bringing the noble ships to Somalia, Somali government was not part of that. And most of those resolutions, none of them is talking about illegal fishing in Somalia. None of them is talking about toxic dumping in Somalia. All of them, they are talking about pirates in Somalia. Annaka de markaytu shay waxay keentay xaalufin bay keentaa. Laakiin intii badneed barcadooda jirtay annaku difaac badan bay nooga noqotay ka maraakiibta. Koko Somalian rannikko hyvin pitkälle tuonne keskiselle Intian valtamerelle on tällä hetkellä tyhjentynyt kauppameren kulusta ja kalastajista, koska riski kaappauksen kohteeksi joutumisesta on hyvin suuri. Eli kalastuslaivastot toimivat hyvin kaukana Somalian rannikolta. Waxaa badan isku dhimay, balku bariga waxaan ka soo qaban jiray, for example, maalintii doonta 300-400 kilo qaban jirtay. Sax. Waxaan ka qaban jiray biyo aan ka fogeyn imka 30 mayl 20 mayl. Imkana waxaanu gaadhnaa 100 mayl in ku dhow xitaa. Waxaana keentay waxa u badan ka tabaagaydka ajnabiga ama doonyo yamareed ha noqoto ama maraakiib kale ha noqoto.